Siinä on se ongelma, että kun me emme valitettavasti tai teidän harmiksenne kuitenkaan elä sosialismissa, niin ihmiset äänestävät jaloillaan. Että voidaanko me edellyttää, että ihmiset, joilla on varaa valita asuinpaikkansa, pysyisivät sillä alueella, johon maahanmuuttaja alkaa kasautua. Nimittäin suomalaisia ja siinä mukana varakkaita suomalaisia ei tule mistään lisää. Sen sijaan maahanmuuttajia on kaiken aikaa enemmän, nimenomaan sosiaalisen perusteen asutettavia maahanmuuttajia. Niin jossain vaiheessa me tullaan siihen tilanteeseen, että vauraat alueet ja vauraat naapurustot loppuvat kesken. Jos me sijoitamme sinne entistä enemmän köyhiä maahanmuuttajia, se aiheuttaa tätä white flight eli valkovuotoilmiötä, jolloin vakavarainen asujaimisto muuttaa pois. Pahoittelen, että mä käytän koko ajan Helsinkiä esimerkkinä, mutta että sieltä nyt on muun muassa ihan hyviä kokemuksia, ja Helsinki sai nyt tämmöisen sisäasiainministeriön maahanmuuttopalkinnonkin tällä viikolla hyvästä hyvin onnistuneesta kotouttamisesta. Eli se ajatus on se, että kun tulee uusi alue, niin sinne tulee 30% omistusasumista, 30% tuosta välimuodon asumista, eli asumisoikeutta ja muuta, ja sitten 30% suurin piirtein näin tulee vuokra-asumista, jossa voi tosiaan asua sekä maahanmuuttajia tai muita ihmisiä. Ja Vuosaari on esimerkiksi sellainen paikka, jossa nyt väitetään, että siellä se olisi nyt tämmöinen niin kuin maahanmuuttojen gettoama, tai perussuomalaiset väittää. Siellä on kuitenkin nyt uusia asuntoja, joiden neliöhinta on tyyli 6000 euroa per neliö, ja ne on mennyt kyllä kaupaksi myös, että kyllä sitten sinne ihan niin kuin hakeutuu hyvätuloisia ihmisiä. Tämä ei ihan niin kuin tarkalleen ottaen pidä Suomessa paikkaa. Vuosaari, kuten maahanmuuttokaan, ei valitettavasti ole monoliitti. Vuosaari koostuu erittäin erilaisista alueista. Mä haluaisin muutamalla sanalla palata tuohon, että ihmiset pakenevat sotaa ja vainoa, että onko se itse aiheutettu ongelma. No tarkkaan ottaen sisällissota on itse aiheutettu ongelma, mutta ei siitä sen enempää. Jos me hyväksytään se, että lähtömaan yleiset olosuhteet, kuten sota, on peruste humanitaarisen oleskeluluvan myöntämiselle, vaikkapa Somaliasta tulevalle, niin silloinhan se sama perustelu pätee kaikkiin Somaliassa asuviin ihmisiin. Et varmaan Mari Puoskari muistaa tämän 90-luvulla käydyn keskustelun slovakialaisten romanien turvapaikanhakuseikkailuista Suomessa. Ja täällä kuuluu jatkuvaa itkua lähinnä vihreiden suunnalta siitä, että taaskaan ei yksikään Slovakian romani saanut turvapaikkaa. Jos me hyväksytään lähtökohdaksi se, että ihminen voi saada turvapaikan, koska hän on romani ja asuu Slovakiassa, niin silloin joka ainoa Slovakiassa asuva romani on oikeutettu turvapaikkaan Suomesta. Lait eivät voi koskea yksittäistapauksia, mikä unohtui muun muassa tässä mummon keskustelussa. Me emme voi säätää lakia, joka koskee kahta mummoa. Sen jälkeen se koskee kaikkia muita maailman vastaavassa tilanteessa olevia mummoja. Mutta toki on niin, että periaatteessa samoilla perusteilla kuka vaan on oikeutettu. Kyllähän me tälläkin hetkellä säädellään sitä, että montako pakolaista tai montako turvapaikanhakijaa me otetaan Suomeen. Että se on sinänsä niin kuin mahdollista. Me emme voi millään tavalla säädellä sitä, että miten paljon spontaaneja turvapaikanhakijoita ajautuu Suomeen. Me voimme kontrolloida kiintiöpakolaisten määrää. Mennään tässä välissä. Otetaan välillä vauhtia vähän täältä kommentaattorin korokkeelta. Terde, miltäs tämä väittely nyt kuulosti? Et uskaltanut sanoa noita kertoimia tuossa ennen väittelyä, mutta oliko tässä selkeästi mielestäsi jotain niin kuin eroa tapahtumassa? No ainakin, jos nyt mittaan näitä yleisön reaktioita, niin vaikuttaa siltä, että Halla-ahon argumentit ehkä purevat sinne paremmin. Vai ovatko Halla-ahon kannattajat vain kuva äänisempiä? Se on toki mahdollista. Ja mun mielestäni molemmilla on hyviä argumentteja. He ovat kohtuullisen teräviä vasta-argumentteja, varsin sujuvasti onnistuneet toistensa väitteille antamaan. Ja se, mikä mua ilahduttaa, että molemmilla on hyvin paljon asiafaktoja, että tämä keskustelu ei mene sellaiseksi tunteenomaiseksi vääntämiseksi, joka ei ikinä johda mihinkään. Että nimenomaan tämä pysyy tällaisella faktapohjalla. Se on tietysti eri asia, että kuinka relevantteja nämä faktat on, mutta tässähän on tietysti tärkeintä, että miltä ne kuulostaa.
Jäikö sinulla tässä keskustelussa jotain sillä tavalla hämärän peittoon, että josta haluaisit vielä kysyä ja kysyä ikään kuin tarkennuksia väittelijöitä? Niin onko tämä tarkoitus, että tämä jatkuu tästä vielä vai onko tämä... Voitaisiin vähän saada uutta vauhtia vielä tähän väittelyyn. Joo. No joo, mun mielestäni tämä... Ehkä tämä, mihin tämä oikeastaan niin kuin nytten hetkeksi niin kuin loppui, eli tämä ihmisten määrä tai tämä maahanmuuton hallinta, niin tämähän on semmoinen vaikea asia just yleensä julkisuudenkin käsitellä. Niin olisi ehkä hyvä, jos tässä nyt käytäisiin argumentteja, nämä väittelijät esittäisivät vielä argumentteja näistä määristä. Kuinka paljon on paljon ja mikä voisi olla tämmöinen sopiva sääntelyn aste? Että mitä mieltä he ovat? Ja toinen on se, että vertailu tähän Eurooppaan, tämä on mielenkiintoinen. Jos ajattelee, että Suomihan on monella tapaa aitiopaikalla nyt tässä maahanmuutossa, että meillä on ihan loistava mahdollisuus oppia toisten virheistä muun muassa. Et miten nämä väittelijät kommentoisivat tämmöistä aspektia? Kuinka paljon on paljon? Jos Jussi aloittaisi tällä kertaa. Kiitoksia. Se on hyvä kysymys. Ei ole olemassa ilmiötä nimeltä maahanmuutto. On olemassa erilaista maahanmuuttoa. Ja sen takia on mahdotonta sanoa, mikä määrä maahanmuuttoja on liian vähän, liikaa tai sopivasti. Sellaista maahanmuuttoa, jonka kokonaisvaikutus Suomelle on joko neutraali tai myönteinen, ei sille tarvitse asettaa mitään ylärajaa. Sen sijaan sellaiselle maahanmuutolle, jonka taloudellinen tai yhteiskunnallinen vaikutus Suomelle on negatiivinen, sitä pitää kontrolloida, ja tämä koskee ennen kaikkea humanitaarista maahanmuuttoa. Mari. On paljon keskustelua nyt tästä tulevaisuudesta Suomen talouden osalta ja kestävyysvajeesta, ja yksi sellainen mielenkiintoinen luku on se, että jos maahanmuuttoa kasvatettaisiin 10 000 asukkaalla vuodessa, niin se vähentäisi tätä kestävyysvajetta 1%, kun se koko vaje on 7%, ja muut keinot sen vajeen pienentämiseksi on paljon ikävämpiä, kuten palveluiden leikkaamiset ja verojen korottamiset. Minusta tämä on hyvä argumentti, eli me tarvitaan lisää maahanmuuttoa. Tällä hetkellä se on se 26 000 vuodessa, se voisi olla ihan hyvin vaikka tuplat siitä, jos mietitään sitä, että me tarvitaan tosiaan tämä 300 000 on eroa työikäisten määrään 2030 verrattuna nyt. Siellä oli puheenvuoro, ole hyvä. Joo, pitää tietysti muistaa, että huoltosuhde tai optimaalinen huoltosuhde ei ole vakio, vaan se muuttuu ajan mittaan. Et varsin merkittävä osa julkisen sektorin työntekijöistä on rekrytoitu aikanaan, tai julkinen sektori on pitkälti luotu joillakin aloilla työllistämään suuria ikäluokkia. Kun suuret ikäluokat jäävät parhaillaan eläkkeelle, mikä on jo käynnistynyt hyvän aikaa sitten, näitä paikkoja ei koskaan tulla täyttämään. Ja mitä tähän huoltosuhdemantraan muuten tulee, niin on aivan selvää, että jos maahanmuuttajien keskinäinen huoltosuhde, siis maahanmuuttajien keskuudessa oleva huoltosuhde on heikompi kuin täällä jo olevan väestön huoltosuhde, niin maahanmuutto heikentää huoltosuhdetta, eikä voi paranna sitä. Se ei ole mikään itseisarvo, että täällä on mahdollisimman paljon työikäisiä ihmisiä, jos he eivät ole työssä käyviä ihmisiä. Tässä on tämä menee vähän tähän demari-argumentaatioon, että maahanmuuttajat vie meidän työpaikat. Silloin kun EU:hun liittyneen 10 uutta jäsenmaata ja tuli vapaa liikkuvuus, niin tarkasteltiin Britannian työmarkkinoita, ja silloin tuli Puolasta ja muista uusista Itä-Euroopan jäsenmaista noin 1 000 000 työntekijää Britanniaan. Niin se ei ollenkaan heikentänyt niin kuin kantaväestön työllisyyttä tai laskenut palkkoja, vaan nimenomaan loi uusia työpaikkoja. Kyllä, tutkimusten mukaan näin. Tämä ei ole nollasumapeliä. Kun on tarjolla työikäistä väestöä, niin silloin myös syntyy taloudessa dynamiikka. Haluaisin nähdä sen tutkimuksen. Yleensä aina viitataan. Voin lähettää meitse. Kiva. Suomessa on tällä hetkellä noin 20 000 työtöntä koulutettua rakennusmiehistä. Helsingissä meidänkin pulmillamme remontoidaan jatkuvasti taloja. Yhtäkään suomalaista ei ole koskaan rakennustyömaana nähnyt. Siellä on puolalaisia ja virolaisia. Mä en usko, että on täysin sattumaa se, että vuokratyöläiset tekevät halvemmalla työtä ja suomalaiset rakennusmiehet ovat työttömänä. Mä en sano, että tälle voisi välttämättä tehdä mitään. Tämä ei ole maahanmuuton kysymys ylipäätään. Se on itse asiassa hyvin oleellinen maahanmuuton. No itse asiassa se ei ole kuitenkaan se... Sille on hyvin vaikea EU-puitteissa tehdä yhtään mitään, koska EU:n sisällä työvoima liikkuu vapaasti. Joo, mutta siis Suomessa itse asiassa pystyttäisiin tekemään paljon. Esimerkiksi tällainen ehdotus on tullut, että
tällaista tilaajavastuulaki, joka tarkoittaisi sitä, että kun on vaikka iso rakennusurakka ja sanotaan vaikka, että Skanska urakoi sen, niin Skanska pitäisi koko siitä ketjusta vastata, että nämä alihankkijoiden alihankkijat maksaa veronsa, maksaa työntekijöille palkat, eivät riistä heitä muulla tavalla kohtuuttomasti. Sen lisäksi voitaisiin lisätä työsuojeluvaltuutettuja. Nämä on valtion virkamiehiä, jotka voisivat miellyttää myös perussuomalaisia, koska he tienaavat enemmän rahaa valtiolle kuin heidän palkkansa maksaa. Tähän pystytään tosi paljon tekemään ja musta niin kun, tämä harmaa talous ja vuokratyövoimakysymys on itse asiassa paljon oleellisempi maahanmuuttopoliittinen kysymys ja ongelma kuin nyt se, että otetaanko nyt sitten kiintiöpakolaisia 850 vai 860. Ja tämä harmaa talousasia, niin tällä hetkellä se ei edes tiedetä, mutta siis kymmeniä tuhansia, tosiaan niin kuin sanoitkin, niin puolalaisia, virolaisia, moldovalaisia työmiehiä on esimerkiksi ydinvoimalla työmaalla ja ylipäätään rakennusteollisuudessa. Mä näkisin tässä kuitenkin nyt hieman keskustelua käännetään siitä, mikä on sekä taloudellisesti että yhteiskunnallisesti kaikkein suurin ongelma maahanmuutossa. No, 850-50 000. Joka on nimenomaan sosiaalinen maahanmuutto. Jos me käytetään vuosittain 300 miljoonaa euroa pelkästään turvapaikanhakijoista aiheuttaviin välittömiin kustannuksiin ja tietysti välillisiä vaikutuksia mahdotonta edes laskea, tai niitä ei ole myöskään yritetty laskea. Astrid Thors johdonmukaisesti on kieltäytynyt teettämästä mitään selvityksiä maahanmuuton kustannuksista, niin kyllä mä näen, että tämä on sekä pidemmän aikajänteen ongelma että huomattavasti vaikeampi ongelma ja myös helpommin ratkaistavissa oleva ongelma kuin vuokratyövoiman käyttö. Tässä on itse asiassa just välillä aina aika vaikea käydä tätä keskustelua teidän kanssa näistä kustannuksista tai muista vaikutuksista, koska on huomannut, että välillä on vähän semmoisia tarkoitushakuisia tilastoja, että varmaan näillä välillisillä kustannuksilla esimerkiksi viittasit nyt siihen, että maahanmuuttaja tekee enemmän rikoksia. No nyt on kuitenkin sitten esimerkiksi Oikeuspoliittisen instituutin raporteissa kiinnitetty huomiota siihen, että se ei ole sen suurempi kuin kantaväestönkään, mutta on aina löydetty joku sellainen sopiva, että esimerkiksi Kuopiossa tehdyt raiskaukset vuonna 1997, niin juuri silloin se on ollut maahanmuuttajien tekemät on ollut noin 3 kertaa suuremmat kuin kantaväestön, mutta taas seuraavana vuonna ne on ollut pienemmät. Että se on mun mielestä ikävää, että käytetään tilastoja tarkoitushakuisesti. Tuo raiskauskysymys nyt kiihottaa jostain syystä tavattomasti teikäläisiä. Mä näen, vaikka karmea rikollisuus kuin kyseessä onkin, niin se on kuitenkin, sanotaan, että se on tietyllä tavalla marginaalia myös rikollisuuden joukossa. Teiltä päin vedotaan usein siihen, että jos poistetaan sosiaaliset muuttujat tai yhteiskunnalliseen asemaan liittyvät muuttujat, niin nämä tasoittuu nämä erot kantaväestön ja tiettyjen maahanmuuttajaryhmien rikollisuudessa. Mutta sitten voidaan kysyä, että minkä takia tiettyjen maahanmuuttajaryhmien sosiaalinen profiili on niin kovin toisenlainen kuin jonkun muun maahanmuuttajaryhmän tai kantaväestön? No viitan tässä nyt siihen, että esimerkiksi varmaankin nyt sitten somaleihin, muihin enemmän niin kuin turvapaikanhakijoihin ja näihin kansallisuuksiin, mutta kyllä ne tilastot, mitä itse olen nyt sieltä Oikeuspoliittisen instituutin tutkimuksesta katsonut, niin osoittaa, että tämä ongelma ei kohdistu erityisesti somaleihin. Mä kehotan kaikkia, jotka eivät vielä ole sitä tehneet, niin vierailemaan Oikeuspoliittisen tutkimuslaitoksen sivuilla ja etsimään Optulan raporttia maahanmuuttajien rikollisuus Suomessa. Sieltä selviää hyvin monenlaista mielenkiintoista asiaa. Siinä vähän kotitehtäviä antaa tohtori Halla-aho. Yleisö on hiljaa ja kiltisti seurannut tätä väittelyä. Olisiko kenties joitain kommentteja tai kysymyksiä kuitenkin täällä yleisön seassa?